Jes, hyvää huomenta kaikille. Tervetuloa meidän webinaariin. Aiheena on verkkokauppa ja tekoäly ja pyritään pitämään tämä mahdollisimman käytännönläheisenä ja varmasti jää aikaa sitten niin kuin lopussakin kysymyksiin. Ja koska tämä nyt ei ole mikään erityinen webinaari-alusta, niin katsokaa, että teillä olisi mikrofonit mutella, niin ei tule sitten mitään ylimääräisiä ääniä. Mutta lähdetään saman tien aiheeseen, eli meidän ajatus tämmöisen webinaari oli nimenomaan se, että tämä AI on niin kuin aika hähmäinen asia varmasti monelle ja tätä pystyy hyödyntämään niin monessa eri asiassa, että koetetaan niin kuin näyttää niitä konkreettisia juttuja, mitä me ollaan ehditty tekemään tässä ensimmäisen, no en tiedä ensimmäisen, mutta viimeisimmän 6 kuukauden aikana, jolloin me ollaan oikeasti otettu tätä käyttöön tosi paljon meidän verkkokaupassa. Eli Weekenbi on meidän verkkokauppa ja se on niin kuin tämmöinen hyvä santalaatikko ollut nyt myöskin niin kuin tälle AI-testaukselle ja paljon ollaan tehty erilaisia asioita, joita käydään nyt tässä esityksessä varmasti läpi tarkemmin. Nopeasti muusta, noin niin kuin, että minkälainen tyyppi täällä puhuu, niin mun nimeni on Jukka Saarikorpi ja on tosiaan verkkokauppias, aika monen vuoden kokemus nimenomaan digitaalista liiketoiminnasta. Ja tällä hetkellä niin kun, mulla on 2 yritystä, jotka toimii verkossa ja myy siellä kuluttajille nimenomaan, niin kun, että enemmän niin kun suoraan kuluttajakauppaan niin kun semmoinen, mihinkä on erikoistunut. Mutta sinänsä nyt niin kuin, varmasti niin kuin B2B:henkin löytyy näistä opeista niin kuin, hyviä juttuja. Ja Weekenbi on tosiaan myy niin kuin urheilu-ulkoiluvaatteita verkossa ja nykyään meillä on myymällä myöskin täällä Lauttasaaresta, mistä nyt tällä hetkellä pidänkin tätä webinaaria. Ja sitten mulla on tämmöinen toinen business ollut jo vähän pidemmän aikaa, joka myy Traficomin autorekisteritietoja kuluttajille. Nämä on vähän erilaisia bisneksiä, mutta tietenkin on niin kuin myöskin samantyyppisiä asioita ja kummassakin niin kuin nämä AI-opit ja tällaiset niin kuin on tällä hetkellä niin kuin ollut varsin hyviä juttuja edistää näitä mun bisneksiä. Ja nyt on tässä viimeisen 6 kuukauden aikana tosiaan syventynyt tosi paljon niin kuin tekoälyn käyttämiseen. Ehkä niin kuin mun tausta siinä mielessä, että mulla on aina ollut semmoinen niin kuin jotenkin palo kehittää erilaisia asioita ja saada niin kuin se kuluttajakokemus mahdollisimman hyväksi. Ja mä oon aina uskonut siihen, että sen auttaminen auttaa myöskin siihen bisnekseen. Eli jos palvelut on helppoja ostaa ja niistä on oikeasti asiakkaalle hyötyä, niin se varmasti auttaa. Ja nyt mä oon niin kuin tosi innostunut ollut tästä tekoälystä, koska niin kuin se on mahdollistanut mulle nyt niin kuin ensimmäistä kertaa semmoinen asia, missä mä pystyn konkreettisesti niin kuin, oikeasti edistämään niitä asioita, mitä mulla koko ajan päässä niin kuin liikkuu näiden liiketoimintojen kehittämiseksi. Ja nopeasti katsottiin, teille pistettiin tuossa webinaari-ilmoittelussa, mitä aihealueita haluttaisiin käsitellä, ja tämä meni nyt aika tasan kyllä kaikkien kanssa, eli otetaan nyt kaikesta vähän raapasua, että ei niin kuin varsinaisesti keskitytä mihinkään näihin asioihin yksittäisesti, vaan niin kuin otetaan hakunäkyvyyden tukena olevaa asiaa, mitä ollaan tehty, ja sitten mainonnan apuri, joka on varmasti niin kuin auttanut meitä tässä viimeisen parin kuukauden aikana kaikkein eniten, ehkä niin kuin tämän bisneksen kehittämisen suunnalta, otetaan siitä pieni raapasu, ja sitten niin kuin tuommoinen operatiivinen päätöksenteko, joka niin kuin voi käsittää käytännössä sisällään aika paljon erilaisia raportteja ja muita vastaavia, niin siitäkin pieni näyte, mitä ollaan niin kuin saatu aikaiseksi. Ja ehkä niin kuin nopea taustatus tälle koko hommalle, että mikä niin kuin AIsta nyt paljon oikeasti niin kuin hypetetään ja ollut niin kuin monessa eri jutussa, mutta mikä niin kuin oikeasti muuttuu, niin mun mielestä siinä muuttuu kaikkein eniten se, että nämä asiat on oikeasti tehtävissä ihan niin kuin käytännön niin kuin sovelluksiksi ja työkaluiksi. Sehän ei niin kuin muuta tätä hommaa missään tapauksessa, että tämmöinen niin kuin osaaminen ja hyvät ideat, niin eihän AI pysty hirveästi niin kuin luomaan ja innovoimaan tämmöisiä ideoita,
jollet sä niin kuin pompottele sen kanssa niitä asioita niin kuin aika pitkän aikaa, niin silloin sieltä saattaa tulla aika niin kuin hyvääkin feedbackia ja timanttisia lisäajatuksia siihen asiaan. Mutta sehän on kone, eli se on niin kuin tehostaja, jossa niin kuin pystytään niin kuin käytännössä niin kuin toteuttamaan asioita tai sitten niin kuin kirkastamaan ehkä sitä ajatusta, mitä niin kuin oikeasti kannattaa tehdä. Ja sehän noudattaa hyvin paljon näitä niin kuin, löytyviä asioita, mitkä internetistä löytyy tai dokumentaatiosta löytyy tai muusta, minkä selaaminen ehkä kestäisi niin kuin ihmiselle tosi paljon aikaa ja etsiä sitä tietoa. Niin siinä asiassa sehän on ihan loistava työkalu, että pystytään lähteä niin kuin oikeastaan aiheesta kuin aiheesta syventämään sitä osaamista ja sitä ajatusta, omaa ajatusta. Mutta edelleenkin se hyvät ideat ja osaaminen pitää niin kuin tulla kuitenkin niin kuin teiltä, että te tiedätte kuitenkin sen oman bisneksenne kaikkein parhaiten ja ymmärrätte sen kokonaisuuden, että AI on aika tyhmä työkalu siinä mielessä, että eihän se tiedä sitä kokonaiskontekstia, mutta koko ajan tämäkin on parantumassa, että varmasti päästään siinä eteenpäin. Nyt tässä käydään niin kuin nopeasti vaan tämmöinen raapasu, että mitä me ollaan tehty nyt viimeisen kuukausien aikana. Ja tässä on niin kuin osa asioista, mutta kun mä rupesin listaamaan näitä tähän esitykseen, niin kyllähän niitä niin kuin aika paljon on niin kuin tässä tullut. Ja suuri osa näistä on viety oikeasti niin kuin loppuun asti siinä mielessä, että ne niin kuin oikeasti on meidän niin kuin verkkokaupassa ja tekemisessä mukana. Ja monet niin kuin, asiat niin kuin liittyy tietenkin siihen markkinointiin ja siihen verkkokaupan niin kuin tekniseen puoleen, mutta niin kuin mä uskon, että moni tekninen asia sitten niin kuin jalkautuu kuitenkin siihen niin kuin asiakaskokemukseen, joka on niin kuin se merkittävä asia tietenkin, että asiakas oikeasti niin kuin tykkää käydä meidän kanssa kauppaa ja ostaa meiltä asioita, koska niin kuin kilpailua löytyy jo kaikilla alueilla varmasti paljon. Yksi asia, mistä lähdettiin liikenteeseen, oli niin kuin, tämmöinen niin kuin, hakukoneoptimointi tai sen tyyppinen asia, koska niin kuin meidän sivusto oli vaan todella hidas, joka niin kuin vaikuttaa tietenkin moneen eri asiaan. Se voisi niin kuin listata myöskin tuohon konversio-optimointiin, mutta niin kuin se on myöskin tätä hakukoneoptimointia, että jos sulla on nopea sivusto, niin ihmiset tykkää shopata enemmän ja ei tule sellaista niin kuin ajatusta, että tämä kestää ihan liian kauan, että mä en jaksa oikeasti käydä tätä läpi. Ja tähän niin kuin AI-työkalut on niin kuin auttanut tosi paljon, että jotenkin tämmöisten projektien läpivieminen olisi todella tuhansien eurojen arvoista ja tähän niin kuin löytyy työkalu nyt käytännössä, jolla pystytään niin kuin ihan oikeasti nopeuttaa ja tekemään niin kuin sitä sivuston rakennetta paremmaksi. Sen lisäksi sinne niin kuin tällä hetkellä tulee tosi paljon erilaisia juttuja niin kuin nimenomaan näiden AI-työkalujen kannalta siinä mielessä, että sulla pitää olla sivuston struktuuri myöskin kunnossa ja ymmärtää se, että miten niin kuin erilaiset AI-työkalut hakee sieltä tietoa ja sen lisääminen sinne sivustolle auttaa varmasti siihen, että sä oot löydettävämpi verkkokauppa ja se on mahdollista esimerkiksi niin kuin ChatGPT tai jonkun muun AI-mallin avulla, niin kuin jos ihmiset etsii jotain niin kuin tietoa, spesifiä tietoa jostakin tuotteesta tai muusta, että se rupeisi oikeasti suosittelemaan sua. Ja tämähän on niin kuin myöskin tulossa myöskin niin kuin, ihan niin kuin kaupallinen malli myöskin näihin työkaluihin, eli sieltä pystytään kohta ihan varmasti niin kuin ostamaan myöskin suoraa tuotteita. Yksi merkittävä asia, mitä me ollaan tehty, joka vaikuttaa tosi moneen asiaan, on niin kuin ollut tuotekuvausten muokkaus AI-työkalulla, ja siitä mulla on niin kuin aika paljon enemmän tarkempi esimerkki tuossa myöhemmin tulossa, niin mennään siihen sitten tarkemmin, mutta tietenkin kun me pystytään muokkaamaan tuotekuvausta, niin sitten se vaikuttaa niin kuin kaikkeen näihin asioihin, että niin kuin se vaikuttaa markkinointiin, se vaikuttaa SEOon, se vaikuttaa geo, ja geo tässä tapauksessa tarkoittaa nimenomaan sitä tuon AI-työkalujen löydettävyyttä, ja se on niin kuin, enemmän tämmöistä perinteistä hakukoneiden löydettävyyttä. Konversio-optimointi, se on tietenkin varmasti kaikkien niin kuin, mielessä. Se on ehkä enemmän tätä niin kuin kaupan käytettävyyttä ja se, että niin kuin kaupassa oikeasti niin kuin asiat toimii ja ihmiset löytää ja on niin kuin helppo shopata ja on helppo niin kuin lisätä asioita ja löydetään niin kuin erilaisia artikkeleita. Et meillähän ainakin niin kuin Weekendbeestissä hyvin paljon perustuu niin kuin, mainonta niin kuin kahden pääkumppanin kanssa, käytännössä Meta ja Googlen markkinointiin.
ja siellä sitten se tuoten löydettävyys saattaa olla vain yksi tuote, mitä niin kuin siellä mainostetaan, mikä niin kuin vetää sen ihmisen siihen oikeasti siihen niin kuin verkkosivustolle, niin siellä verkkosivustolla pitää olla tietenkin muutakin tarjottavaa niin kuin siellä, silloin, että pystytään oikeasti niin kuin näyttämään niitä muitakin tuotteita, mitä meidän verkkokaupassa löytyy. Shopify on meidän alusta ja monta asiaa siellä on olemassa jo, mutta niin kuin me ei olla ainakaan aikaisemmin pystytty hyödyntämään niitä. Et meillä on ollut tosi paljon enemmän niin kuin, hyötyä nyt, että me ollaan niin kuin saatu näitä Shopifyn olemassa olevia palikoita niin kuin käytettyä paremmin nyt, kun meillä on niin kuin ollut AI-työkalu, jolla me pystytään niin kuin rikastuttamaan sitä dataa. Sitten sen lisäksi ollaan niin kuin lisätty raportointia ja kirjanpitoa siinä mielessä omiin tarpeisiin. Monellahan niin kuin löytyy aikamoiset niin kuin myöskin tarpeet niin kuin ulkoiseen raportointiin, eli löytyy erilaisia kumppaneita, niin mä väitän, että raportoinnin tai kirjanpidon tai dashboardin niin kuin auttaa tosi paljon siihen, että oikeasti pystytään niin kuin rakentamaan juuri sellaisia raportteja, kun meidän liiketoiminnalle on niin kuin merkittävää. Mä hyväksyn tuosta muutaman ihmisen sisään, jotka tuossa haluaa tulla tänne sisään. Joo. Yes. Onko mikrofoni vielä päällä? Joo. Yes, eli lisäksi näiden projektien avulla niin ollaan tehty myöskin hinnoittelu, niin kuin AI-työkaluja, ostoihin työkaluja, Google Adsiin ollaan tehty paljon erilaisia niin kuin muokkauksia ja ollaan aloitettu myöskin niin kuin sähköpostimarkkinoinnin kanssa, mutta siihen ei tällä hetkellä ole vielä ehditty tekemään hirveästi mitään. Mutta mä voisin mennä näihin niin kuin tarkemmin, tuossa niin kuin mulla on vähän enemmän esimerkkejä, niin kuin tuossa myöhemmin tässä esityksessä, niin katsotaan niitä asioita sitten enemmän siinä kohdassa, tai sitten hypätään takaisin tänne näin. Se, miten mä käytän tällä hetkellä AI-työkaluja meidän toiminnassa, on, että mulla on käytössä käytännössä 2 maksullista ja 1 semmoinen niin kuin semimaksullinen AI-työkalu, eli Google Gemini, josta mä maksan niin kuin vähäsen, mutta muuten eniten mä käytän selkeästi näistä työkaluista niin Cloud Code, ja sillä pystytään tekemään tosi monipuolisesti erilaisia asioita. Se ei ole missään tapauksessa pelkästään koodaustyökalu, me pystytään tekemään sillä raportteja, me pystytään tekemään sillä speksejä, me pystytään tekemään sillä ihan niin kuin totta kai koodiakin, ja sen hienous on siinä se, että se ei ole mitenkään riippuvainen mistään koodipohjasta, vaan se niin kuin pystyy käytännössä muokkaamaan mitä tahansa koodia. Eli se niin kuin oppii ja osaa tavallaan sen minkä tahansa koodipohjan saman tien, kun sille asetetaan sille myöskin tämmöinen niin kuin kirjasto, mitä se voi käyttää. Kirjasto mä tarkoitan nyt tässä tapauksessa sitä, että sulla on joku pohja, millä sä lähdet liikenteeseen. Meidän tapauksessa esimerkiksi Shopify on niin kuin hieno järjestelmä siinä mielessä, että ja varsin niin kuin, otollinen tähän niin kuin AI-työkalun käyttämiseen, koska siellä on useimmiten jonkinlainen teemapohja olemassa, jossa on niin kuin valmis koodipohja, ja tämä Cloud Code pystyy sitten hyödyntämään sitä olemassa olevaa niin kuin koodipohjaa. Sitten OpenAI:n ChatGPT:tä tulee käytettyä ihan monimuotoisesti, sehän on varmasti yleisin, mitä tekin varmasti kaikki olette käyttänyt, niin se on tosi hyvä edelleenkin, ja sen ehkä niin kuin ero ja haasteet, minkä mä näen, on se, että se ei tunne sitä koko kontekstia, että se niin kuin jää, että kyllähän totta kai sielläkin pystyy koodia tekemään, mutta sun pitäisi jo siinä vaiheessa tietää, että mihin koodiin sä käytännössä kosket. Ja Cloud Codeen taas niin kun se ymmärtää, kun se pystyy lukemaan useita eri tiedostoja ja koko niin kuin projektia käytännössä, niin se pystyy huomattavasti paljon tehokkaammin muokkaamaan esimerkiksi tämmöistä niin kuin Shopify-teemaa. Ja siinä on niin kuin tosi paljon, se on niin kuin todella niin kuin erilaista siinä mielessä, että
tuossa ChatGPT:n, millä mäkin olen aloittanut alun perin, että mä haluan vaikka muuttaa jotain väriä tai jotain muuta verkkosivustolla, niin useimmiten se ei toiminut kuitenkaan, mun piti hakea itse se tiedosto sieltä tai muuta vastaavaa, ja nyt mä pystyn vaan Cloud Codelle käytännössä niin kuin, sanomaan sen, että mitä pitää tehdä. Ja Google Gemini on siinä mielessä myös hyvä työkalu, tietenkin se on Googlen tekemä, niin se pitää sisällään näitä Googlen erikoisuuksia tai niin kuin ehkä eniten tietoa sitä Googlen omasta tekemisestä. Mä uskon ainakin, että se tuntee kaikkein parhaiten niitä SEO-asiat, tai niin kuin, koska Google on siellä kuitenkin se isoin peluri. Et sieltä voi tilata myöskin niin kuin, kuukausimaksulla tai sitten voi maksaa vain pelkästään niin kuin tokeneista, eli siitä, kuinka paljon sä käytät sitä. Joo, mennään tähän niin kuin, itse niin kuin, tekoälyhäky. Joo, Minna kysyy vielä nopeasti, mä voin vastata tuohon, että kuinka tekninen tiimin henkilön tarvitsee olla, että pystyy käyttämään Cloud Codea ja Shopifyta. Mä väittäisin, että ei hirveän tekninen, että pitää niin kuin ehkä ymmärtää se niin kuin määrätynlainen niin kuin tausta, mutta sen jälkeen, kun sulla on se ympäristö pystytetty, niin sen jälkeen se ei ole mun mielestä teknistä ollenkaan. Et ehkä sen ympäristön pystyttämiseen on niin kuin määrätynlainen niin kuin tekninen osaaminen tarpeen. Mutta sen jälkeen, kun se on, niin sittenhän se on samanlaista niin kuin, juttelua oikeastaan voisi sanoa näin niin kuin Cloud Coden kanssa kuin minkä tahansa muun AI-agentin kanssa. Että sä luot sitä käytännössä sitä kontekstia sille AI-työkalulle, jotta sä pystyt niin kuin oikeasti niin kuin rakentamaan sen ratkaisun sinne oikein, mitä tehdään. Itse asiassa tässä on nyt niin kuin ehkä hyvä niin kuin kysymyksen kannalta myöskin, että ennen kuin hypätään tähän keissiin, niin mä voin pistää tästä yhden asian rullaamaan tuonne taustalle ja myöskin näyttää nopeasti, että miten mä käytän tätä Cloud Codea, niin se ehkä niin kuin vastaa myöskin Minnan kysymykseen vähän paremmin. Ja sitten tässä tuli kysymys nimenomaan LinkedInissä tähän webinaariin liittyen Tuomakselta, joka on Foodinilla töissä, ja hän halusi niin kuin sinne jotain tehdä, niin mä ajattelin, että voitaisiin tehdä heille nyt sitten pieni esimerkki tähän näin, niin pystytään saamaan hommaa eteenpäin. Eli tässä on siis tätä Cloud Codea pystyy käyttämään käytännössä myöskin verkkosovelluksena tai web-sovelluksena, tai sitä pystyy käyttämään nykyään myöskin puhelimella ja muulla, mutta mä käytän tätä nyt ihan komentoriviltä. Sillä ei käytännössä mitään merkitystä, mistä käytetään sitä, mutta tänne nyt on mahdollista käytännössä sun omalle koneelle vetää tässä tapauksessa vaikka se Shopifyn koko teema ja sitten lähtee muokkaamaan sitä. Eli se pyörii tässä mun omalla koneella tämä koko homma, että tämä ei vaadi varsinaisesti mitään web-servereitä tai muuta serverihommia. Et se on jokaisen oma konekin voi riittää tähän hommaan, että se ei vaadi siinä mielessä enemmän. Mutta tässä nyt on mä lähdin liikkeelle siitä, että mä annan käytännössä vaan sille ensimmäisen promptin, tai voi yksikin promptata suomeksi, se nyt ei ole, mutta mä nyt tykkään ehkä puhua tämän kanssa englantia, mä uskon, että se voi ehkä jossain määrin tapahtua vähän paremmin. Että tehdään Foodinille tämmöinen SEO-geo erilainen optimaatioraportti, ja sitten sen jälkeen katsotaan, että mitä tämä Cloud Code lähtee meille ehdottaa, ja voidaan vähän aikaa jutella sen kanssa ja katsoa, että mitä voitaisiin lähteä tekemään enemmän. Ja mulla on täällä rakennettuna tämmöinen erilainen performance-agentti. Mä voin näyttää kohta nopeasti, mitä se pitää sisällään, mutta käytännössä se ehdottaa heti, että lähdetään käyttämään sitä agenttia ja erilaisia asioita, mitä voitaisiin lähteä tekemään tästä Foodinin saitista. Tämä nyt tuli ensimmäisenä, että mitä käytännössä tämä Cloud Code ehdottaa, mitä lähdetään tekemään. Mutta kaikki AI-hommat oikeastaan, niin ei kannata uskoa ensimmäistä vastausta missään tapauksessa totuutena, että tätä kannattaa ja muutenkin lähtee pallottelemaan sitä ensimmäistä ajatusta, mikä sulla on, mikä sulla haaste on, minkä tahansa näiden AI-hommien kanssa. Niin kuin oli se sitten ChatGPT, Gemini tai Cloud Code, niin se on auttaa tosi paljon, että
pyöritetään sitä ajatusta niin kuin uudestaan sen AI:n kanssa, jotta se oikeasti varmistuu siitä asiasta, tai että se tulee niin kuin paremmaksi koko ajan, koska se konteksti koko ajan lisääntyy siitä, mitä se ymmärtää siitä asiasta. Mä voin niin kuin antaa tästä näin niin kuin lisää sille, vaikka että tämä on like to information. Ja sen jälkeen käytännössä voidaan niin kuin, antaa se vähän aikaa taas ruksuttaa tuossa noin, ja se parantaa tätä suunnitelmaa, mitä hän niin kuin lähtisi oikeasti toteuttamaan ja tekemään. Ja tämä tosiaan niin kuin ei maksa paljon, että mun mielestä tämä on niin kuin varsin niin kuin kätevä asia, mutta nyt käytännössä niin kuin meille tuli niin kuin vähän vielä detailimpi raportti tästä asiasta, että mitä niin kuin oikeasti niin kuin lähdetään niin kuin tekemään, että täällä niin kuin on erilaisia metriikoita, mitä nyt tarvitsee niin kuin mitata. Sitten on jonkinlainen optimaatio-analyysi, tuote product information analysis ja prioritized plan ja näin edespäin. Ja sen jälkeen tässä nyt on niin kuin käytännössä se pläni, mitä hän niin kuin alkaisi niin kuin luomaan. Ja kauanko tähän kestää, 10-15 minuuttia, niin ehkä tämä vaikuttaa ihan fiksulta tällä hetkellä, niin käytännössä mä pistän sen tässä vaiheessa rullaan ja katsotaan sitten vähän ajan päästä, että mitä on täältä muodostunut. Jatketaan tällä itse presentaatiolla. Joo, eli meidän SEO- ja geo-asiat on niin kuin ollut aina niin kuin tavallaan tärkeitä, mutta meillä ei ikinä oikein ollut resursseja tehdä niitä asioita. Ja se on niin kuin ehkä niin kuin ollut semmoinen asia, mitkä on niin kuin ollut listalla pitkän aikaa, mutta meillä ei vaan yksinkertaisesti ollut niin kuin paukkui tehdä sitä sillä tavalla, miten kaikki niin kuin ehdottaa, että pitäisi tehdä. Et se on myös sellainen asia, että kyllähän me niin kuin tavallaan tiedetään monta asiaa, miten joku asia pitäisi tehdä, mutta meillä ei ole vaan niin kuin ollut työkaluja, joilla me pystyttäisiin niin kuin ehkä rakentamaan niitä asioita. Sinänsä vaikka ei tietäisikään asioita, niin voihan sitä niin kuin lähteä, että me tiedetään, että tämä aihealue on kuitenkin tärkeä. Ja mun mielestä aina kannattaa lähteä nimenomaan sparraamaan, että mikä niin kuin on hyvää, mikä on huonoa, ja sitten myöskin syöttää erilaista niin kuin, dataa sille AI-agentille tai AI-kyselylle, jotta niin kuin se pääsee enemmän kärryille siitä, että mitä oikeasti niin kuin kannattaisi lähteä tekemään. Se, että missä me ollaan niin kuin nähty eniten tuoda niin kuin arvoa myöskin tuon niin kuin SEO, geo ja muussa asiassa, niin kyllä me niin kuin sitten nämä kaikki vähän niin kuin nitoutuu toisiinsa. Että me niin kuin, se, että sulla on niin kuin hyvä, nopea saitti, se on hyvin rakennettu, siellä on niin kuin paljon, niin sehän vaikuttaa myöskin Google Shoppingiin ja niin kuin näihin PMax-feedeihin. Eli PMax on niin kuin Googlen tämmöinen niin kuin oma Googlen mainostyyppi, joka on niin kuin aika semmoinen musta laatikko, eli siinä nyt ei oikein tiedetä, niin kuin, että mitä sinne oikeasti sinne pistetään käytännössä tuotefiidiä, ja sitten toivotaan, että myyntiä tulee. Sitten toinen asia, missä me ollaan saatu paljon hyötyä, on niin kuin varasto- ja markkinoinnin yhteispeli, eli saadaan niin kuin erilaisia raportteja varastosta ja markkinoinnista, että meillä on niin kuin oikeat tuotteet myynnissä ja muuta, ja sitten datan hyödyntäminen yleisesti, että niin kuin dataa meillä paljon on, mutta me ei olla vain yksinkertaisesti hyödynnetty sitä. Tässä on niin kuin ehkä mun se niin kuin lähtökohta siihen, että miten mä niin kuin lähdin tekemään tätä SEO-geo-asiaa, niin kun tästä tuli kysymystä myöskin, että mikä on niin kuin, kuinka vaikeaa cloud-coden käyttäminen tai muuta on ollut, niin tämä on se ehkä niin kuin se ykkösasia, että käytännössä tämän ympäristön pystyttäminen. Ja kun tämä on tehty, niin sen jälkeen sen käyttäminen ei tosiaan ole vaikeaa. Mutta tähän tarvii kyllä jonkin verran niin kuin opastusta tai niin kuin ohjaamista siinä mielessä, että saa niin kuin sen oikean workflow niin kuin toimimaan. Ja se, miten mä teen sen tällä hetkellä on, että mulla on niin kuin oma lokaali kopio siitä meidän teemasta olemassa. Sen jälkeen mulla on tämmöinen versiohallintatyökalu siinä,
joka niin kuin käytännössä sillä pystytään niin kuin tätä koodia manageroimaan. Sehän on hassua, että tällä hetkellä sopivassa ei varsinaisesti versiohallintaa ole niin kuin olemassa tämmöinen teemojen muutto, mutta se on niin kuin ihan itse, tai siis on niin kuin ilmainen integraatio olemassa sinne, niin pystyy käyttämään tämmöistä versiohallintaa siellä. Suosittelen ottamaan käyttöön, vaikka ei käyttäisi AI-työkalujakaan. Sitten sen lisäksi niin kuin voidaan sitten niin kuin lisätä näitä agentteja, mitä mä tuossa äsken näytin teille, joka niin kuin on nimenomaan spesifejä tämmöisiä niin kuin miten nyt sanoisi, työntekijöitä sulle niin kuin tekemään tätä ongelmaa. Ja niitä voidaan sitten niin kuin speksata myöskin AI:n avulla jälleen kerran niin sillä tavalla, että ne niin kuin on oikeasti todella osaavia siinä aihealueessa, mitä sä niin kuin oikeasti olet ratkaisemassa. Ja sitten sä pystyt niin kuin niiden avulla käytännössä niin kuin käsittelemään ja pilkkomaan erilaisia palikoita siitä isommasta ongelmasta, mitä on. Ja tämmöinen suunnitelmankin tekeminen, tämähän nyt nimenomaan on tärkeää, mitä äskenkin tehtiin tuossa suunnitelma, niin sehän kannattaa ehdottomasti niin kuin pallotella sitten niin kuin ensimmäisenä sen AI:n kanssa ja sen jälkeen siitä sitten lähtee vasta niin kuin tekemään niitä implementaatioasioita. Sitten se myöskin liittyy siihen, että tätä niin kuin luupataan ympäri käytännössä koko ajan, eli se tarkoittaa niin kuin omaa testaamista aika paljon. Automaatiotestejä tietenkin kannattaa hyödyntää, mutta ne ei niin kuin aina kerro koko totuutta, mutta se on niin kuin ehkä se niin kuin merkittävä asia, että sulla pitää tietenkin olla myöskin niin kuin omaa kaistaa siihen, että sä niin kuin verifioit niitä tuloksia oikeasti, mitä sieltä sitten niin kuin syntyy, että ne niin kuin vastaa sitä ja toimivuus pysyy kuitenkin olemassa. Kyllähän pystytään automaatiossa testaamaan aika paljon asioita, mutta niin kuin ei missään tapauksessa koko niin kuin end-to-end flowta, että, niin kuin, että miten se oikeasti näyttäytyy sitten niin kuin kuluttajille. Tässä on ehkä niin kuin meidän semmoinen niin kuin iso juttu, mitä me niin kuin tehtiin, ja tämä on nimenomaan niin kuin, ehkä mä olen niin kaikkein ylpeinkin tästä niin kuin asiasta, eli käytännössä meidän niin kuin tuotekuvauksien uudelleen tekeminen, joka vaikuttaa siihen Performance Maxiin ja SEOon ja Geoon ja kaikkeen muuhun vastaavaan. Mehän ollaan käytetty hyvin paljon meidän tavaran toimittajien tuotekuvauksia meidän omissa sivustoissa, että meillä ei ollut resursseja käytännössä luoda sitä tekstiä uudestaan. Ja nyt mä ajattelen, että jos en mä niin kuin saa tätä Googleen mitenkään muuten toimii, niin meidän pitää vaan niin kuin yksinkertaisesti luoda ne tuotetekstit jotenkin niin kuin huomattavasti paljon paremmaksi, myyvemmäksi sillä tavalla, että Google myöskin pystyy ne indeksoimaan paremmin. Ja tämä työ meni aika nopeasti läpi. Totta kai se vaatii aika paljon speksaamista ja vähän testaamista, mutta tämä nyt ei ollut missään tapauksessa mikään niin kuin kuukausien projekti, että puhutaan niin kuin muutamista viikoista, että tämä saatiin niin kuin oikeasti kohdille. Mutta tämän idea oli se, että myöskin AI:n kanssa palloteltu idea, että me niin kuin tuodaan oikeasti meidän tuotekuvauksiin mukaan myöskin tämmöiset yleisimmät hakusanat, millä kyseisiä tuotteita haetaan. Et meillä kun oli suoria käännöksiä tai käännöksiä käytännössä jostakin niin kuin tuoteteksteistä, mikä tulee englanniksi meille, niin me ei oltu mitenkään rakennettu sitä tuotekuvausta esimerkiksi suomeksi sillä tavalla, että se niin kuin, olisi hyvää ensinnäkään, hyvää suomen kieltä siinä mielessä, mutta se, että siinä niin kuin olisi jotenkin painotettu oikeasti niitä hakusanoja, mitä niin kuin ihmiset hakee niistä tuotteista. Ja me luotiin nyt tämmöinen malli, jossa meillä on erilaisia niin kuin AI-agentteja, jotka niin kuin käytännössä, niin kuin, jonka pyöräytetään tämä koko niin kuin meidän tuotekuvaukset tämmöteen koneen läpi. Ja ykkösmalli oli tämmöinen niin kuin käytännössä SEO-arkkitehti, joka ottaa sen nykyisen tuotekuvauksen, muodostaa siitä määrätynlaisia niin kuin, hakusanoja, mitkä on kaikkein eniten haettuja tästä kyseisestä tuotteesta. Sen jälkeen tallennetaan ne hakusanat käytännössä niin kuin, tuonne tietokantaan, jonka perusteella copywriter kirjoittaa sitten myyvän sisällön tästä kyseisestä niin kuin, tuotekuvauksesta. Siitä tehdään vähän lyhyempi, siitä tehdään vähän selattavampi, kun mobiilissa on niin kuin, käytännössä ihmiset ei jaksa lukea paljon, niin se pitää olla aika niin kuin, tiivis, mutta kuitenkin pitää sisällään ne tärkeät asiat. Ja sen jälkeen me niin kuin, luupataan sitä oikeastaan niin kuin, tätä hommaa sillä tavalla, että meillä on myöskin kolmas agentti, joka on niin kuin tämmöinen tuomari siellä, että se tuomaroi, että onko tämä oikeasti hyvä, että mitä niin kuin tapahtuu, että onko tämä meidän luova
luomaan uusi kuvaus niin oikeasti hyvä. Ja mitä se sitten käytännössä niin kuin tapahtui ja mitä tuli niin kuin aikaiseksi. Ja nyt meidän niin kuin sivustolta voi käydä katsomassa weekend.com meidän niin kuin tuotekuvauksia. Että kaikki ne niin kuin suomeksi tehdyt tuotekuvaukset on niin kuin luupattu tämän kyseisen asian läpi. Ja tässä nyt näkyy käytännössä, väärä sivu, otetaan toinen tuosta. Tuliko nyt oikea sivu suomeksi? Niin käytännössä meidän niin kuin tuotekuvauksen ykkösartikkeliksi on tullut se, että tämä tuote nimessä on tämä brändi, jota haetaan useimmiten, ja sitten myöskin sinne tulee nyt sitten niin kuin tämmöinen selkeä hakusana ykköseksi käytännössä, niin kuin, että millä yleisimmällä hakusanalla niin kuin ihmiset etsii tätä tuotetta. Ja nämä niin kuin nostetaan niin kuin tänne ihan ykköstasolle, niin kuin, että noustaan ylös, ei pelkästään SEOssa, ei pelkästään Geossa, ei pelkästään PMAXissa, mutta kaikessa mahdollisessa. Eli niin kuin tehdään käytännössä tämä uusiksi sillä tavalla, että niin kuin nämä hakusanat nousee oikeasti tänne ylös. Ja sen lisäksi niin kuin, me niin kuin, pistettiin tämä niin kuin tosi tiiviiksi, tämä niin kuin, tämä tuotekuvaus sillä tavalla, että se on niin kuin silmäiltävä ja se on niin kuin, kertoo kuitenkin ne pääasialliset asiat. Ja sen lisäksi se, että se puhuu oikeasti järkevää suomen kieltä. Ja se on niin kuin mun mielestä niin kuin todella merkittävä osa tätä asiaa, että nykyään kun kaikki sanoo, että ei näistä saa hyvää suomen kieltä, niin kyllä mä olen sitä mieltä, että mun mielestä saa. Että niin kuin, että jos siinä on niin kuin määrätynlainen sapluuna olemassa, joka niin kuin oikeasti vielä verifioi sitä, että onko tämä hyvää suomen kieltä, ja sitten luupataan uudestaan, niin varmasti niin kuin tulee hyvää suomen kieltä. Ja nyt käytännössä niin kuin näkyy, niin meillä on nyt sitten niin kuin tuotteissa kaikissa lukee niin kuin käytännössä nämä hakusanat täällä niin kuin ykkösenä, mitä on. Kun me ollaan tällä sivulla myöskin nytten, niin voi näyttää myöskin osia, mitä on myöskin tehty tässä nyt AI:n avulla. Eli käytännössä koko sivupohja ollaan aika lailla tehty uusiksi. Ja meillä oli ennen täällä paljon appeja käytössä. Shopifyssa on paljon appeja, niin nykyään meillä ei ole yhtään, että kaikki on niin kuin tehty koodilla tänne näin. On niin kuin kuvaa tuossa, jos halutaan niin kuin hakea erilaisia tuotteita. Sitten meillä löytyy erilaisia näitä tuotteiden suosituksia, jos meillä on, siihenkin on asetettu määrätynlainen niin kuin algoritmi, eli käytännössä meillä on tässä housut, niin silloin me suositellaan yleensä yläosaa tämän kanssa, ja sitten me ollaan tehty myöskin uudestaan käytännössä niin kuin tänne karuselleja, jotka niin kuin tulee sitten sen perusteella, että mitä tuotetta ollaan katsomassa. Että kun mun mielestä ne ei ikinä ollut hirveän hyviä tai sitten ne on maksanut tosi paljon, niin Shopifysta löytyy tällä hetkellä aika hyvin kuitenkin työkaluja, mitkä niin on ihan natiiveja, mitkä ei maksa mitään, mutta niin kun se data siellä ei ollut hyvää, niin me ollaan rikastettu sitä dataa käytännössä siellä Shopifyssa sillä tavalla, että se pitää sisällään nyt sitten käytännössä niin kuin hyviä suosituksia siitä kyseisestä tuotteesta. Esimerkiksi tässä tapauksessa me katsotaan vedenpitävää kuoritakkia, niin me ollaan luotu tänne nyt niin kuin yläosia ja nimenomaan kuoritakkeja suosituksiin. Ja nämä on pelkästään naisten, koska tässä katsotaan naisten tuotteita. Niin tämmöinen aika simppelikin algoritmi, niin me ollaan pystytty syöttämään tänne Shopifyin käytännössä niin kuin nämä tuotesuositukset joka ikiselle tuotteelle erikseen. Sillä tavalla, että me näytetään oikeasti vain yläosia ja mahdollisimman hyvin mätsääviä tuotteita niin kuin siihen kyseiseen niin kuin tarkoitukseen. Tässä on nyt vain yksi esimerkki tavallaan niin kuin siitä, mitä voi AI:lla niin kuin tehdä ja mitä me ollaan niin kuin tehty. Ja se, että me ei pelkästään niin kuin nyt enää niin kuin käännetä. Meillä on 19 eri kieltä meidän verkkokaupassa ja me ollaan käännetty niitä eniten niin kuin aina AI:n avulla myöskin, mutta nykyään ei pelkästään käännetä, vaan me oikeasti generoidaan joka ikiselle markkinalle oma niin kuin, tuoteteksti ja sen kyseisen markkinan näkymän, niin kuin, että mitä siellä haetaan kaikkein eniten, niin se
niin kuin, tämä on niin kuin erilainen näkemys siihen niin kuin kansainväliseen kauppaan myöskin, että me ei niin kuin pelkästään tehdä sitä tuotetekstiä niin kuin englannista käännöksenä Saksaan, jos saksalaiset tavallaan niin kuin miettii ja ajattelee asioista hieman eri tavalla. Esimerkiksi nyt meillä tuoteteksti generoidaan sillä tavalla, että saksalaiset haluaa enemmän niin kuin teknisiä datoja, niin siellä korostetaan enemmän niitä teknisiä juttuja, ja myöskin ne hakusanat tulee sen Saksan markkinan mukaisesti. Sitten toinen asia, mikä nyt osittain liittyy, on niin kaikkea on tämä niin kuin mainonnan apuri, ja se on, niin kuin, tämä on niin kuin tosi iso kokonaisuus, ja kaikki vähän liittyy kaikkeen, mutta kyllä kuitenkin Googlekin antaa tosi paljon vinkkejä, neuvoja ja speksiä siitä, että minkälaista mainontaa tai minkälaista Performance Max tai tuotefiidiä se oikeasti haluaa saada. Ja sitä kannattaa lähteä sparrailemaan esimerkiksi tuon Google Geminin kanssa tai ChatGPT:n kanssa ja syöttää vaikka oma tuotefiidi sinne ja sanoa, että mikä tässä niin kuin on vikana, että miksi tämä niin kuin ei toimi. Tai voi lähteä niin kuin liikkeelle pienemmistäkin palikoista, että mikä asia, niin kuin, mitä mä tässä voisin lähteä parantamaan. Koska niin moni asia, kun miettii, että mitä meillä AI:lla tekee, kuitenkin liittyy siihen markkinointiin ja siihen, että miten sä saat niitä ihmisiä oikeasti takaisin sinne niin kuin sun verkkokauppaan. Ja jos et sä saa ihmisiä sun verkkokauppaan, niin et sä saa myöskään myyntiä. Ja monta kertaa mekin käytetään niin kuin niitä työkaluja, mitkä ei anna meille hirveästi pelivaraa muuta kuin, niin kuin muokata näitä niin kuin meidän omia datoja, mitä me syötetään sinne, ja sitten me vaan luotetaan hyvin pitkälti siihen, että käytännössä se Google tekee siellä hommat. Mutta siellä on paljon tehtävissä, siellä on paljon struktuurin kanssa tehtävissä, että mekin ollaan muutettu kokonaan meidän Googlen ads-struktuuri nyt tässä niin kuin tekoälyn avulla, että meillä on niin kuin oikein kokoisia kampanjoita, meillä on oikein kokoisia niin kuin, tuotefiidejä siellä kampanjoissa, meillä on oikeita tuotteita siellä fiidissä myöskin, että näitä kaikkia sä pystyt tavallaan niin kuin muokkaamaan sen tekoälyn avulla, että se pystyy sanoa sen datan perusteella sulle käytännössä, että mitä sun kannattaa mainostaa, mitkä on niin kuin hyviä juttuja, mitkä toimii, mitkä ei toimi, mihin sun kannattaa pistää lisää budjettia ja mitkä tuo sulle konversioita ja muuta. Ja nämä on niin kaikki dataa käytännössä, joten sun pitää vaan niin kuin antaa sille AI:lle sitä dataa eri tavoilla, jotta se pystyy oikeasti lähteä analysoimaan. Ja sitten sun pitää tietenkin tehdä itse päätöstä, mitä sä lähdet tekemään itse. Mutta kaikki on mahdollista tehdä, että työkalut, tuotantoon viennit ja muuta vastaavaa, niin mikä siinä, että lähtee tekemään vaan. Sitten ollaan case 3, mennään aika nopeasti, tässä näin aikakin menee koko ajan eteenpäin, niin mitä me tehdään tässä asiassa on se, että meidän niin kuin datalähteitä on niin kuin aina ollut tosi paljon, mutta ehkä se analysointi on jäänyt vähän vähäiseksi, voisi sanoa näin, tai sitten me ollaan pyöritetty jotain omia Exceleitä tai sen tyyppisiä asioita, niin nyt me pystytään oikeasti rakentamaan semmoisia työkaluja ja dashboardeja, jossa me niin kuin pystytään saamaan reaaliaikaisesti dataa siitä, mitä meidän liiketoiminnassa tapahtuu. Ja tämän tekeminen ei myöskään ole mitenkään hankalaa, että käytännössä niin kuin sä voit lähteä liikenteeseen pelkästään sillä, että sä otat raportteja niin kuin, erilaista lähteistä ja antaa niitä niin kuin vaikka ChatGPT:lle ja kertomaan siitä, että mitä sä niin kuin haluat tästä datasta saada irti. Mutta tietenkin kaikkein paras tapa mun mielestä on se, että sä pystyt rakentamaan niistä semmoisia jatkuvia työkaluja sulle itselleen. Ja esimerkiksi Cloud Codella pystyt rakentamaan semmoisia työkaluja, että siihen pistetään kiinni vaikka niin kuin Googlen tai Metan tai kummankin tai sitten Shopify niin kuin, noi yhteydet, ja sen jälkeen käytännössä se pystyy vaikka ihan lokaalisti pyörittämään sitä dashboardia sulle. Ollaan niin kuin, tässä on vähän work ongoing, mutta voi näyttää nopeasti. Ollaan rakennettu tämmöistä niin kuin omaa dashboardia, missä käytännössä me koetetaan niin kuin analysoida sitä vaan, että miten se meidän markkinointi vaikka toimii, että minkälaisia niin kuin lukuja. No, luvut on niin kuin, keksittyä, mutta niin kuin kuitenkin käytännössä niin kuin
tässä nyt esimerkissä, mutta niin kuin, että näin se voisi toimia. Että mitä käytännössä, niin kuin, mitä me halutaan seurata. Tietenkin sitä voidaan palotella myöskin AI:n kanssa, mutta meidän ehkä se haaste, ongelma on ollut se, että meillä on myöskin myymälämyyntiä, ja se ei oikein niin kuin näy missään meidän niin kuin kanavissa. Ja on niin kuin, se olisi niin kuin kiva nähdä, että paljon meidän se kokonaismyynti on siihen nähden, paljon me pistetään oikeasti markkinointiin rahaa. Ja sitten tietenkin kaikkia muita erilaisia lukuja, mitä me halutaan seurata, oli se sitten niin kuin ROAS-lukuja, marketing efficiencyä tai jotain, paljonko meille tulee rahaa sisään, mikä meidän konversioreitti on tai muuta vastaavaa. Sillä tavalla, että me pystytään niin kuin seuraamaan sitä niin kuin kätevästi tästä nyt niin kuin heti yhdellä silmäyksellä. Totta kai kaiken näköisiä dashboardeja on varmasti olemassa ja pystyy ostaankin, mutta mä väitän, että jos sä rakennat sen itse, niin sä oikeasti mietit niitä asioita, että mitä mä niin kuin seuraan, mitä sun kannattaa seurata. Ja tähän löytyy niin paljon erilaisia niin kuin valmiita työkaluja, millä sä pystyt sitten niin kuin vaan rakentamaan käytännössä erilaisia niin kuin näkymiä siihen dataan, mikä sulla on olemassa. Toinen asia on niin kuin tämä inventaarion ja sen niin kuin erilainen, niin kuin, että mitä käytännössä, niin kuin, minkälaista inventaaria me pidetään, miten se liikkuu, minkälaisia sen kiertonopeudet on, mitä meidän pitäisi ostaa lisää, niin kuin sen tyyppisiä asioita. Varmasti kaikkien niin kuin operatiivisten niin kuin ihmisten niin kuin jatkuvalla syötöllä, että jollakin tavalla tätä mitataan, mutta AI:n avulla jälleen kerran me pystytään tekemään tästä huomattavasti paljon järkevämpi. Ja tässä nyt niin kuin generoidaan AI:n avulla työkaluja, mutta totta kai sä voit tähän pistää myöskin kiinni erilaisia AI niin kuin agentteja, jotka pystyy sitten auttamaan sua niin kuin näissä päätöksissä ja muussa, joka niin kuin hakee tästä datasta niin kuin erilaisia juttuja. Et kaikki on niin kuin, vähän niin kuin liikaakin, on niin kuin mahdollisuuksia on niin kuin paljon, mutta sun pitää tietenkin itse tietää se, että mikä on niin kuin merkittävää sun omalle liiketoiminnalle. Sitten 4. asia, käytiin jo osittain nopeasti läpi tuossa noin, mä näytin jo sitä meidän omaa verkkosivustoa, voitte itsekin käydä siellä katsomassa, mutta konversio-optimointi on niin kuin tosi hyvä asia, tai niin kuin tämmöinen niin kuin asia, mitä sä pystyt nopeasti tekemään AI:n avulla. Mun mielestä se on, niin kuin, se on se, millä mä lähdin liikenteeseen, ja mä tajusin yhtäkkiä, että tämähän on niin kuin todella niin kuin fiksua hommaa ja tehdä niin kuin AI:n avulla tätä oikeasti muokata ja tehdä tätä asiakaskokemusta paremmaksi asiakkaille täällä verkkosivustolla. Ja totta kai niin kuin tässä auttaa se, että sä itse tiedät, minkä näköinen niin kuin sivusto sulla on ja minkälainen niin kuin sivusto sä haluaisit, että sulla on. Että tietenkin katsomassa muita sivustoja ja ehkä niitä, jotka on pistänyt miljoonia euroja siihen niin kuin kyseiseen niin kuin verkkokauppaan ja miettiä, että miksi se niin kuin toimii ja saisiko se sieltä jotain niin kuin asioita sun omalle sivustolle, niin se on ihan mahdollista. Että niin kuin, se on vaan käytännössä sitten niin kuin duunia ja sulla on työkaluja olemassa siihen kuitenkin asiaan. Että ennen me ehkä tilattiin erilaisia niin kuin isompia projekteja, sanotaanko näin, että meillä oli niin kuin valtavia tiimejä, jotka teki tätä, mutta tällä hetkellä niin kuin mä pystyn niin kuin todella tehokkaasti tekemään itse meidän omaa verkkokauppaa, ja sitten mulla on asiakkaita, joilla mä pystyn tekemään myöskin näitä muutoksia tosi paljon. Että se niin kuin, totta kai siinä pitää olla tieto siitä, niin kuin, että mitä sä haluat tehdä, mikä on niin kuin toimivaa, mikä ei, mutta kaikki on niin kuin mahdollista tehdä konversio-optimoinnissa nykyään niin kuin AI:n avulla. Että se on ollut meille aika merkittävä asia. Jes, mä näytinkin tässä jo vähän sen, että meillä on tehty tämä suositukset ja sitten ollaan tehty myöskin niin kuin erilaisia tämmöisiä aputyökaluja tänne niin kuin meidän verkkosivustolle. Collection-sivulla näkyy esimerkiksi mitä kokoja on jäljellä, mitä värejä on jäljellä. Ja sitten tosiaan niin kuin valinnat ollaan tehty nyt niin kuin sillä tavalla, että kuvat näkyy, tai sitten just tämmöiset complementary productsista ollaan tehty myöskin sinne, jotka niin kuin täydentää sitä niin kuin lisämyynnin mahdollisuutta. Nopeasti tämmöiset yleisimmät virheet ehkä, niin kuin mitä voi niin kuin välttää tai kannattaa välttää. Yksi on se, että data varmasti
monella on kunnossa, niin se kannattaa katsoa, että se on kunnossa. Sen jälkeen sitä voidaan syöttää AI:lle ja se niin kuin pitää luottaa siihen, että se data on niin kuin oikea, tai ennen kuin tehdään oikeasti sellaisia päätöksiä tai työkaluja, mitkä hyödyntää sitä alkuperäistä dataa. Sitten toinen asia on se, että aika semmoisia simppeleitä skriptejä pystyy tekemään niin kuin aika nopeasti, ja niitä kannattaa lähteä tekemäänkin, mutta niin kuin ei sun kannata miettiä, että tämä nyt välttämättä on niin kuin saman tein niin kuin valmis tämmöinen niin kuin iso dashboardi, vaan niin kuin, että käytännössä se, että sä niin kuin teet jonkun yhden asian, ja se on niin kuin aika semmoinen one-off, niin mä väitän, että sen tekee niin kuin tunnissa jo tosi hienosti tai muutamissa päivissä, niin kuin semmoitteeksi jo, että isot datamäärät tai tämmöiset niin kuin Shopify-datan rikastuttamiset vaikka saadaan niin kuin aikaiseksi. Ja nehän on semmoisia asioita, että jos sulla on samat tuotteet siellä koko ajan vaikka myynnissä tai muuta, niin eihän ne niin kuin muutu miksikään, vaan niin kuin, ei se tarvitse niin kuin automaatiota, se vaatii vaan, niin kuin, että sä ajat sitä skriptiä vaikka kerran kuukaudessa, niin se riittää. Ja sitten yksi on tietenkin asia vähän isommissakin yrityksissä se, että kuka tämän niin kuin omistaa tämän niin kuin asian, tai sitten, että meillä ei niin kuin prosessia tähän asiaan. No sehän on totuus kai tällä hetkellä, että pienet tiimit hyötyy AI:n hyödyntämisestä kaikkein eniten, mutta se on enemmän niin kuin mun mielestä niin kuin yrityskulttuuriin tai yrityksen niin kuin asia siitä, että annetaan niin kuin riittävästi niin kuin pelimerkkejä sille, joka lähtee tekemään näitä, ja aina voi mennä vähän vikaa, ja ei niin kuin aina onnistu välttämättä, mutta se pitää vaan hyväksyä siitä, että tässä niin kuin tavallaan niin kuin osittain joudutaan vähän testaamaan myöskin asioita, mutta se, että se omistus ja se prosessi siihen niin kuin tekemiseen oikeasti löytyy olemassa. Ja mistä voisi aloittaa? Mun mielestä kannattaa aloittaa aina sieltä, missä olisi ne niin kuin helpot hedelmät poimittaviksi, eli suuret ongelmat ja niin kuin osittain helpot ongelmat, ja tässäkin niin kuin kaikissa muissa kannattaa lähteä pallottelemaan sitä asiaa jo niin kuin heti sen niin kuin AI:n avulla, että mitä mä voisin lähteä tekemään siellä. Ja sitten se, että tietenkin kannattaa kysyä myöskin apua, että tämä opit ja nämä niin kuin asiat, mitä me ollaan niin kuin oikeasti tehty tässä nyt 6 kuukauden aikana, niin mä väitän, että ne, jotka on tehnyt näitä asioita, niin myöskin tietää aika paljon enemmän tällä hetkellä ja pystyy auttamaan siinä, että pääsee hyvin liikenteeseen. Sen jälkeen, kun pääsee hyvin liikenteeseen, niin sen jälkeen pystyy itse myöskin tekemään aika paljon. Me autetaan tosi mielellään myöskin muita yrityksiä nyt niin kuin lähtemään liikenteeseen tässä niin kuin AI- ja työkalujen ottamisessa käyttöön, ja pystytään niin kuin neuvomaan ja auttamaan ja tekemään myöskin niin kuin projekteja niin kuin huomattavasti paljon kustannustehokkaammin kuin varmasti niin kuin aikaisemmin olette tottunut tekemään. Ja sitten totta kai siinä olla mukana niin kuin siinä projektissa ja oppia myöskin siitä ja kertoa, niin kuin me voidaan helposti kertoa siitä, että mistä kannattaisi aloittaa ja mitä kannattaisi tehdä ensimmäisenä ja mielellään neuvotaan ja autetaan. Kiitoksia. Katsotaan nopeasti tuosta vielä nyt sitten se, mitä lähdettiin tekemään tuosta Foodinin caseista, eikä mitä toi tekee, mutta mä voin ottaa kysymyksiä samaan aikaan, kun käyn läpi, että mitä sieltä tulee sitten, niin me voidaan näyttää sitä. Voi kirjoittaa tai voi ihan avata mikrofonia ja kysyä. No niin, eli mitäs täällä nyt on sitten muodostunut käytännössä, no tähän kannattaa niin kuin olla hyvin kriittinen, että pitääkö nämä oikeasti paikkaansa. Nyt näkee sen, että ei välttämättä ole aina niin kuin kaikki data ei ole niin kuin välttämättä sitä, mitä niin kuin pitää olla. Niin tämä voi luupata käytännössä uudestaan, jos tämä niin kuin näyttää teiltä siltä, että niin kuin tämä ei oikeasti pidä paikkaansa ja ei voi pitää, mutta se tietenkin pitää niin kuin itse sitä analysoida, että mikä on. Voi olla, että tässä on nyt ollut joku
käpy niin kuin olemassa, koska niin kuin eihän toi käytännössä pidä paikkaansa, että se niin kuin on 44,6 sekuntia niin kuin latausaika, että se voi olla, että siinä on nyt jotain tullut, mutta katsotaan nyt mieluummin tuo raportti tuosta noin läpi, että mitä sieltä niin kuin tulee ja voidaan saman tien pistää se myöskin luuppaamaan. Okei. Eli Thomas pisti, että joskus voi olla myöskin niin kuin, voi olla myöskin hitaita. Mä voin sanoa sille vaikka tässä näin, että I don't believe your statistics. Kaikki syy, että Agentic Commerce, joo, siis toi on aika uusi asia, ei olla ihan hirveästi niin kuin ehkä siihen niin kuin tällä hetkellä pistetty vielä paukkuja, mutta totta kai toi pitää olla käytännössä niin kuin semmoinen asia, mihinkä pitää lähteä mukaan. Että mitä se sitten tarkoittaa, ehkä meillä niin kuin Shopify on siinä mukana tosi vahvasti niin kuin tässä Googlenkin uudessa Agentic Commerce-protokollassa, niin mä uskon, että sieltä tulee niin kuin Shopifyn kautta jo niin kuin aika hyvä stacki olemassa, niin kuin että voi olla, että meidän ei itse tarvitse tehdä siellä ihan hirveästi ainakaan tässä vaiheessa. Mä luulen, että se hyödyntää sitten sitä meidän olemassa olevaa niin kuin hyvää Shopify-dataa käytännössä, niin se on niin kuin siinä mielessä hyvä asia. Minkälaisia tuloksia verrattuna vanhaan? No, ehkä se suurin muutos siinä on ollut se, että me ollaan saatu niin kuin ne Performance Max-kampanjat nyt niin kuin toimimaan oikeasti, että niissä oli tosi paljon haasteita, että me tehtiin niihin niin kuin muutoksia myöskin niiden kokoon ja siihen, että mitä budjetteihin ja siihen, että ne on niin kuin oikein kokoisia kampanjoita siellä ja sitten ne pitää sisällään nyt sitten niin kuin tätä uudistettua niin kuin tuotefiidejä ja dataa siinä mielessä. Ja tulokset on ollut parempia kuin aikaisemmin. Voisi sanoa ehkä näin niin kuin nopeasti, että me ollaan katsottu KPI:nä tietenkin sitä, että kuinka paljon me saadaan oikeasti myyntiä aikaiseksi, mutta tietenkin myöskin niitä ROAS-tasoja tietenkin seurataan myöskin, että katsotaan, että mikä se kokonaisuus sitten niin käytännössä on. Mutta toi ruksuttaa nyt tuossa vähän aikaa, niin kuin monestihan tämä ruksuttaa niin kuin koko ajan käytännössä jotain projektia itsellä, että se on niin kuin tämän apu myöskin, että se pystytään montaa projektia ehkä ajaa niin kuin samanaikaisesti, mutta voidaan katsoa nyt sitten sitä raporttia, jota voidaan kriittisesti sitten miettiä, että onko tämä niin kuin oikeasti totta. Nyt se tulee tuo tulos kyllä tuosta, että montako Lighthouse pääsi ja se nyt sanoo, että minkälaisia se on antanut. No siellä tulee osa tulee aika nopeita ja osa tulee vähän hitaammin ja tuossa näyttää olevan ihan hyvää ja huonoa. Mutta käytännössä niin kuin antaa sitten, että jotenkin tulee joskus aika hitaastikin. Mutta täällä nyt näkyy sitten käytännössä tätä niin kuin raporttia, ja tämä nyt on niin kuin tuolla speksillä annettua raporttia, et ei nyt niin kuin mitenkään ihan hirveän isolla speksillä, mutta käytännössä se tunnistaa aika lailla tuosta nyt sitten niin kuin mikä teema siellä on käytössä tai mikä platformi, eli VP:llä mennään, ja sitten on näitä erilaisia statistiikkoja ja sitten löytyy niin kuin ihan selkeät raportit, että mitä kannattaa lähteä tekemään ja mitkä on hyvää, mitkä huonoa, mitä niin kuin on jo ihan niin kuin koodiakin jo, että mitä kannattaisi lähteä tekemään ja sitten minkälaisia niin kuin erilaisia tägejä tai muuta vastaavia siellä on. Että tämä on aika kattava tämmöinen niin kuin ensisijainen raportti, ja jossa on niin kuin jo ihan tarkkojakin niin kuin speksejä siitä asiasta, että mitä niin kuin oikeasti niin kuin kannattaa lähteä tekemään. Tämä nyt oli aika tekninen esimerkki, mutta tämä voisi olla niin kuin hyvin
hyvin pitkälti myöskin niin kuin, ei niin tekninen, että käytännössä niin kuin tässähän ei niin kuin välttämättä tehdä niin kuin näin teknisiä asioita, vaan pystytään tekemään myöskin niin kuin ihan markkinointia tai jotain muuta semmoista asiaa, jossa niin kuin lähdetään niin kuin speksaamaan vaikka niin kuin erilaisia kohderyhmiä tai heille tehtäviä niin kuin kohdesivuja tai jotain muita tämän tyyppisiä asioita. Mutta kyllähän niin kuin verkkokaupassa aika moni asia menee sitten helposti teknisessä kuitenkin, että sillähän se tekniikalla ja koodillahan sä niin kuin toteutat niitä asioita oikeasti. Mutta tätä voidaan käytännössä niin kuin jatkaa sitten, niin kuin, että tehdään tästä, niin kuin, pyydetään niin kuin raportti, jossa niin kuin, on sitten, niin kuin, joka ei ole niin tekninen. Että jos emme niin kuin ymmärretä tätä tekniikkaa, niin meillä voi olla joku kumppani tai joku muu vastaava, joka niin kuin ymmärtää sitä paremmin, niin mähän voi pistää tätä can you create me a one page summary or ja käytännössä sitten sen jälkeen voidaan sitten nähdä ja saada sitten niin kuin toisenlainen raportti sitten niin kuin tästä asiasta. Tai sitten me voidaan haluta vaikka tämä suomeksi, niin sekin voidaan niin kuin pyytää sitten niin kuin tältä AI-työkalulta. Yes, eli tuossa nyt tulee tuo executive summary. Window tuossa. Business impacti, mitä tehdään, paljon maksaa, paljonko saadaan niin oikeasti takaspäin. Mitä tarvitaan. Et niin kuin tässä nyt tehtiin vain yksi raportti. Olen pahoillani, Tuomas, tästä ei tullut hirveän hyvä raportti nyt teitä, mutta käytännössä niin kuin jonkinlainen raportti. Ja tämmöinen, niin kuin, näihin kannattaa aina vähän olla silleen kriittinen myöskin niin kuin itse, että eihän tämä niin kuin välttämättä pidä kokonaan niin kuin paikkaansa, vaan sun pitää niin kuin vaan niin kuin iteroida ja luupata sitä uudestaan myöskin. Se on niin kuin hyvin AI-tyyppistä, että tulee nopeasti jotain, mutta onko se oikeasti oikeata, niin sun pitää vaan niin kuin tehdä sitä kärsivällisesti ja käyttää uudestaan siihen aikaa myöskin, että sä oot niin kuin oikeasti verifioinut sen asian, mitä se niin kuin vie tekemäksi. Joo, totta kai, että se on niin kuin nimenomaan niin, ja tässä nyt meillä ei ole mikään niin kuin erikoiset yhteydet esimerkiksi täältä niin kuin meidän myymälästä, niin voihan se olla, että näillä yhteyksillä nimenomaan se on niin kuin kohtuullisia, eli kannattaisi lähteä ainakin tutkimaan, että onko toi, niin kuin, pitääkö toi oikeasti paikkaansa, että se on niin kuin noin tuollainen kokemus sitten, mikä asiakkaalla on. Ja sehän voisi vaikuttaa nimenomaan niin kuin CO, GO, PMaxiin, kaikkeen mahdolliseen, niin kuin niin kuin nopeus on niin kuin aika usein se myöskin jonkinlainen pullonkaula, ja sitä pystyy tosi helposti lähteä tekemään myöskin niin kuin suunnitelmien kautta tietenkin myöskin AI. Kiitos kaikille. Me ollaan aika täynnä ja mielellään otetaan kommentteja tuonne chattiin, että oliko hyötyä ja oliko tämä sellainen esitys, mitä tekin vai ja sitten totta kai ottakaa meihin yhteyttä tai muuhun yhteyttä suoraan, että pistäkää viestiä missä tahansa, niin autetaan mielellään eteenpäin myöskin projekteissa ja työkaluissa, niin kuin myöskin teidän sille.